Hyvää tätä joutavaa hetkeä vaan sinne päin. Tässä ihmettelen tätä luuria, niin kun se jostain syystä äsken, ihan siis kun en tehnyt mitään, siirsin tätä vaan, niin se otti niin kuin kuvan minusta. Ja toisenkin kuvan otti. Siinä tuli semmoinen pylpyrä tuohon niin kuin pyörähti, että niin kuin, nyt otetaan kuva. Niin kuin. Mä en tiedä, teinkö mä joku mystisen pään tai silmän tai käden liikkeen, että se teki tolleen, mutta ei ole koskaan ennen tehnyt näin. Mutta en tiedä, löysinkö me vahingossa tästä jonkun uuden ominaisuuden. Hei vaan, hei sinne päin. Jos tämmöiset joutavat videot tämmöisestä joutavasta elämästä kiinnostaa, niin pistähän kanava tilaukseen. Se ei maksa yhtään mitään. Kato, kun tajusin kerrankin sanoa sen tässä kohtaa videota, enkä vasta lopussa. Kyllä nyt on kaikki ammattilaiset on nyt tyytyväisiä siellä. Assuukotkin voi muut taputella minua oikein päälaelle ja selälle ja olalle ja kaikkea, että kyllä se nyt osasi tehdä oikealla tavalla tämä asia. Tota noin. Täällä ollaan joulutee ja tuopposen ääressä. Se on just keitetty, tää on varmaan aika lämmin vielä. Vaikka koitin vähän ottaa sen tuosta etuajassa pois, ettei se nyt ihan kauhean kuumaksi kiehahtaisi. Juu, tää valokin on jotenkin tämmönen vähän niinku sivu. Mutta en tiedä, pitäisikö mulla olla jotenkin tälleen, että on niinku kasvot kauneesti valaista. Ehkä tää menee jotenkin muutenkin. Tänäänhän on ollut vaikka mitä. Aamupäivällä kävin tuossa, onko se nyt hammashoitaja vai syyhygienisti vai mikä se nyt sitten on rapsututtamassa hampaita. Ja nyt on taas niin fresh olo. Sehän oli nyt semmoinen 10 minuutin homma näköjään, ettei se nyt niin, se sen kummempi ollut. Siinä samalla sitten poikkesin katsomassa, kun meillähän, jos nyt olet sattunut vilkaisemaan, voin vaikka pistää tuonne linkin tuohon noin Joensuun torikameraan. Meillähän on kaupungissa siellä oikein kuule tuommoinen joulutori. Siellä karuselli pyörii ja valtavasti ihmisiä hyörii. Siellä oli valtavasti ihmisiä siis tiistaina, kun se aukesi. Ja avajaistapahtumassa oli toki tämä Coca-Cola-rekka, niin se ehkä vähän saattoi vetää sinne väkeä sitten poikkeuksellisen paljonkin. Mutta siis tänään nyt kävin siinä silleen 11 aikaan. Joo, kävelin siitä. Siellä on 8 semmoista puumökkiä, mitkä on tuotu siihen ihan varta vasten. Niistä 8 mökistä 4 oli luukut kiinni. Että en tiedä sitten. Ei siellä nyt kauhean semmoinen joulutoritunnelma ollut. Oli siinä sitten pari semmoista pikkukärryä, missä paikalliset leipomot jotakin myi, mutta aika ankea joulutori on kyllä kieltämättä, vaikka mahdollisuuksia ehkä olisi, että siellä joku voisi olla jotain myymässäkin, mutta eipä ole. Viikonloppuna toki on sitten ne joulumarkkinat areenassa, että josko siellä sitten on tunnelma ehkä enemmän. Ja tuossa sitten äsken pienen päiväkävelyn tein tuolla mukavassa muutaman asteen pakkassäässä, semmoinen perus Lidli-reissu. Eli sieltä, tai ei ihan perus, koska tällä kertaa en ottanut suklaata ollenkaan, koska sitä on tuolla kaapissa vissiin 5 levyä tällä hetkellä vielä. Mutta se tofun peijakas oli pääsemässä loppuun, niin sitä piti hakea sieltä sitten. Ja sitten tein, siis kun nyt Lidlissä kävin, niin ekaa kertaa en muista, että olisin koskaan aiemmin. Voi tietty olla, että muistan ihan väärinkin, mutta on semmoinen fiilis nyt vähän tästä, että ekaa kertaa elämässäni nyt otin sieltä. No joo, kyllä mä uskoisin, että se on ainakaan mitään vahvaa muistikuvaa ei ole, että näin olisin tehnyt aikaisemmin. Mutta siis tosiaan siitä paistopisteeltä ostin jotakin. En ole siis mielestäni koskaan aikaisemmin Lidlin paistopisteeltä mitään ostanut. Ja nyt ostin, koska siellä oli, tämä nyt ei ole kauhean niin kuin välttämättä mitenkään esteettinen, mutta siis no tässähän se jotenpä näyttää jotenkin paremmalta kuin tässä niin kuin livenä. Herrastas, ehkä tuo valo tuo semmoisia hyviä kontrasteja siihen, että no on tämä vähän tämmöinen jotenkin turautetun näköinen, mutta siis tämä on piparipulla. Ja yleensähän piparipullat, kun niitä tälleen joulun alla on, niin ne on semmoisia, että on niin kuin pulla ja siinä päällä on pipari. Mutta näköjään tämä Lidlin, en tiedä missä tämä sitten on tehty, mutta ainakin väittivät, että Suomessa tehty, sulatettu sitten ja varmakin sen jälkeen sitten, en tiedä, onko tämä sulatettu ja sitten paistettu, vai onko tämä niin kuin ihan tullut valmiina, että sen kun vaan sulattaa ja syö. Niin tämmöistä siinä oli. Ja ajattelin, että otanpa nyt testi.
että onko tämä jotenkin poikkeuksellisen hyvä piparipulla sitten verrattuna semmoisiin perinteisiin piparipulliin. Ja tässä kohtaahan pitää sanoa, että jos missään vaan teille tulee vastaan Porokylän leipomon piparipullia, se on siis Nurmeksesta täältä meiltä päin tuommoinen leipomo, niin heidän piparipullia niin älä osta. On semmoinen höttönen ja kuiva, ei ole mistään kotoisin. Joten se kannattaa jättää ihan sitten kaupan hyllylle, semmoinen jossain vastaan tulee. Mutta katsotaan, mikä nyt on tämä Lidlin tämmöinen turautettu piparipulla. Tässä on ilmeisesti piparia tolleen vähän niin kuin tuossa röpsötelty tuonne sekaan ja väliin sitten jollakin tavalla. No, tulee semmoinen piparinen maku tulee tuota seasta kyllä. Ja on tämä silleen niin kuin tanakaman oloinen kaveri, kuin mitä on ne Porokylän leipomon höttöpiparipullat, mitkä ei ole mistään kotoisin. Paitsi Porokylän leipomosta, mutta se ei ole tässä kohtaa mitenkään kauhean semmoinen mairitteleva titteli, ainakaan heille näköjään. Sitten kun tuossa Anja Ommilla täällä myös ostin niin lankesin houkutukseen siinä kassalla, kun odottelin, niin siinä oli kassan päätyyn pistetty noita piparkakkudominoita myyntiin, semmoisia pötköjä. Niin piti semmoinenkin sitten ottaa, että on tuommoista joulusta meininkiä sitten siinäkin. Nämähän on on jännä, että pitää ottaa puhumaan heti, kun saa ruokaa suuhun. Näitä on maistanut ennenkin. Piparkakkudominoita. Nämä on kyllä ihan hyviä. Mutta maistetaan nyt tässäkin ihan sitten vielä tällä tavalla todistetusti, että ovat hyviä. Jos ne on vaikka muuttanut reseptiä, tämä on aivan kauhean hyvä. Tässä on semmoinen omanlaisensa piparkakkuinen maku, joka ainakin minun suuhun taipuu oikein mukavasti. No sitten tuossa siis tänään kun kävin siellä hammasrapsutuksessa torilla pyörähtämässä, niin bussilla meni pitkästä aikaa. Me on varmaan viimeksi tässä kaupungissa bussilla riikkunut Ilosairokin aikaa. Silloin tulin pois ja sunnuntaipäivänä meninkin paikan päälle bussikyydillä. Ne paluukyydit oli jopa vielä niin kuin ihan, pitikö niistä maksaa? Nyt en muista. Pitihän niistä pari euroa maksaa jo kyllä. No mutta kuitenkin, silloin kesällä heinäkuussa on viimeksi täällä bussilla liikkunut. Ja silloinkin pääsin uusien sähköisten bussien, sähköbussien kyytiin, niin kuin nyt tälläkin kertaa mennen tulle. Jotenkin tuntui sille, että kun ei ole mitään muuta asiaa kuin nyt käydä niin kuin kaupungissa siinä ja tulla takaisin, niin en viittinyt laittaa autoa johdon päähän ja pärjytellä sitä sen kanssa sitten tonnekin. Ja ei se tee niin kuin autollekaan hyvää ja sitten se kuitenkin, kun ei se hänityskin se ehtii niin kuin sisältä sinne lämpeämään ja sitten kun se ehtii lämmetä ja sitten se jää taas sinne sisuskelemaan jonnekin parkkiin, niin sitten siinä on taas niin kuin ikkunat jäässä ja kaikkea muuta. Että tuommoista niin kuin turhaa lyhyttä ajoa olisi hyvä välttää kaikin puolin. Näin. Niin se piti mainita, että bussilla meni. Mutta ärsyttävää, mikä nyt huomasin. En muista, kiinnitinkö kesällä siihen huomiota ollenkaan. Ei varmaan. Siis todella kova ja korviin käyvä ääni on siinä kilikello-stoppi-napissa niissä busseissa. Se huutaa siellä ihan siinä niin kuin pään yläpuolella, kun istut siinä penkillä, niin ei voi jäädä huomaamatta, että joku on seuraavalla pysäkillä jäämässä pois. En tiedä, olisikohan siihen mahdollista saada mitenkään semmoista jotenkin miellyttävämpää kilahdusta tai muuta, kun se on niin kuin semmoinen suurin piirtein kuin johonkin kattilan kylkeen kilauttaa jollakin kauhalla. Kimeällä kauhalla. Ja sitten tossa, kun mites paljon tässä, herranjumala, 10 minuuttia kohta mennyt. Pullastakin vasta pari haukkuu otettu. Huhhuh. Kiirestetään elämä täällä näin. Ja työntäyteistä ja kaikki. No ei työntäyteistä, mutta täyteistä. Tuossa sitten kun Lidlistä tuli, itse asiassa jo Lidliin lähtiessä, vilkasin postilaatikkoa ja nappasin sieltä kyytiin. Siellähän oli tullut 2 joulukorttia lisää. Nyt niitä on siis tullut jo 3. Vielä ei olla silleen niin kuin edes
edes voiton puolella siihen nähden, että pitääkö ruveta vetämään nimiä ylös yli seuraavana vuonna, mutta sieltähän tuli kaksi korttia, josta toinen on hyvin tämmöinen perinteinen. Siinä on tonttu, teksti on sinulle väärinpäin, sinne ei voi mitään, mutta tonttu on oikeinpäin, olipa tonttu miten päin tahansa, paitsi jos tonttu on näinpäin, sitten tonttu on väärinpäin. Noniin, siinä hyvää joulua ja tonttu siellä ruokkii punatulkkuja kuusen männyn puun oksalla. En tiedä, miksi hän on mennyt sinne. Hän on jostain löytänyt punatulkuilta myös kohtalaisen tuoreita marjoja, tuollaisia punaisia. Liekö puolukoita vai pihlajamarjoja vai mitä hän mahtaa olla. Sitten toinen kortti, tätä nyt vähän niin kuin yksityisyyden suojan takia sensuroida. Otetaan siitä tommonen sensuroitu versio, mutta siinä on joka tapauksessa siellä kaksi tonttua nauttii, kenties kermavahdon kerran kaakaota siellä. Että jos tämä kortti tässä on perinteinen, niin tämäkin on omalla tavallaan perinteinen tämmöinen. Vähän samalla idealla on tullut tässä jo useampina vuosina korttia. Iloista joulua siellä toivottaa useampi tonttu. Siinä joulukortteja on tullut. Ja meillä on 11 minuuttia pitkä video tässä jo. Tämähän on kuule sen pitkälle video, että tätä voi rätkiä niin kuin keskellekin jo mainoksia. Minä voin pistää vaikka tähän kohtaan mainoksen. Noin. Siinä pyörähti mainos, jos tulet katsomaan se tänne asti. Tai jos minä muistin pistää tuohon kohtaan mainoksen, sehän voi tietenkin olla, että en enää muista yhtään mitään. Mutta ei kai siinä sitten muuta kuin mennään eteenpäin. Tänään kellohan ei ole vielä, no just napsahti näkyjään 3 tuossa ja hämäryys on läsnä. Tuntuu kuin olisi jo ihan ilta, mutta tässähän ehtii vielä tehdä vaikka mitä. Koukuttua vaikka taas siihen sivilisaatioon tai sitten vaikka pitää palapelistriimiä. Minähän olen varannut, kun viimeksi mulla oli se konvehtirasia, niin minä olen nyt varannut täällä niinku. Nyt minulle Ibu-appi ilmoitti tuossa just, että siellä naisten sprinttikin se ampumahiirossa alkaa. Noni, se siitä sitten. Nyt mennäänkin asiaan sinne eteenpäin. Hei hei, ei muuta kuin ostakaa Lidlin piparipullaa. On parempi kuin porokulan leipomo höttöpulla. Hei hei.